sitä lähteä. Kokeilepas. No lähteehän se. Kyllä se lähtee. Morjentens, mä olen Janni ja olen palannut juurilleni. Ja, Kuusankoskella ollaan tällä hetkellä, mutta ei missä tahansa päin Kuusankoskea, vaan the one and only Sami Hyypiä areenalla. Mä olen virittänyt mun nuottivihkot ja reittisuunnitelmat valmiiksi ja nyt me lähdetään ajelulle. Moro! Terve! Lähtääkö ajelulle? No ehdottomasti. Ja 120 vasen tiukka. Selvä. No niin, mä kuulin, että mä saan esitellä mun suosikkipaikat. Joo, joo. Mielenkiinnolla haluan nähdä, että missä ne paikat sijaitsee. No just lähdettiin yhden semmoisen pihasta ja tähän väliin totean, että risteys oikein nopea. Varo. Sami Hyypiä Areena. Mä pelasin muksuna futista 13 vuotta ja täällä on tullut vietettyä paljon aikaa. Mä muistan ikuisesti silloin, kun tää halli on tullut Kuusalle. Joo. Ja Sami Hyypiä oli vihkimässä areenan käyttöön. Sitä ei ollut silloin alussa vielä. Juman sukka, kun se on parantanut alueen juniori- ja muidenkin jalkapalloilijoiden toimintaa, kun kesät, talvet, mahtavat harjoitusmahdollisuudet. Joo, ja eikö käytä aika paljon muutkin kuin jalkapalloilijat, että pesisporukka, jne. Kyllä, kyllä. Et toi on kyllä ihan luksus tommonen halli olla kaupungissa. Harrastit siellä nuorempaa muutakin kuin jalkapalloa? No futis oli kyllä se päälaji, mutta kyllä mä oon pesäpalloa hakannut ja kaikkea on kokeiltu. Äitihän vei mua taitoluisteluun ja rytmiseen voimisteluun, mutta ne ei kiinnostanut. Se pallon perässä juokseminen oli aina se oma juttu. Siksi varmaan koiristakin tykkään niin paljon, että me koen, että meillä on silleen yhteydessä. No nykyisin sitten vähän enemmän noita rallihommia. Ihan jopa siihen pisteeseen asti, että ensi vuonna pitäisi täysi VRC2 MM-sarja kiertää. Se on aika huikea. Sattumuksistahan toikin homma lähti niin kuin liikkeelle. Vai miten se lähti käynsä? Me muistan, että sä kävit vähän niin kuin istumassa ja kokeilemassa ja nyt sä oot MM-ralliin vetämässä. miten toi niin kuin noinkin nopealla aikataululla tuohon meni? No sitä vähän itsekin ja varmaan aika moni muukin on ihmetellyt, mutta radiovitsistähän se silloin lähti liikkeelle ja sitä kun aina länkyttää sopivassa paikassa suutaan, niin ei ikinä tiedä, mihin saattaa joutua. Kyllä. Joo, ja sitten kun on vielä perustollaan kymenlaaksolainen, että kun jotain on sanottu, niin peruutella ei. Ei, vaan siihen laitetaan lisää vähän isompaa vaihetta silmään siinä vaiheessa. Juurikin näin. Toi on aika huikea kuitenkin, niin kuin jo tietysti kokemuksena, mutta niin kuin tietynlainen yksi etappi taas sinne to-do-listalle, että se niin kuin näkee maailmaa ja välillä vähän vauhikkaammin ja välillä vähän hitaammin. Todellakin. Vauhikkuudesta puheen ollen, meillä on muuten aika hieno biili alla tällä hetkellä. Kyllä, on erittäin hieno. Nissanin Ariya täyssähkö, sähköauto ja voisi sanoa, että moni auto kalpenee rinnalla. Joo, nyt jos ihan rehellinen on, niin en ole ehkä Nissania laittanut semmoiseen luksusautokategoriaan silleen tyypillisesti, mutta tämähän on täältä sisältä, siis tämä on kuin avaruusalus. Kyllä. Helppo hallita kuitenkin, vaikka aika teknisestä laitteesta puhutaankin. Joo. Ja mut tässä on tämmöinen niin kuin luksusfiilis. Kyllä, joo. Siis viimeistely on vedetty ihan viimeisen päälle loppuun saakka. Saat ohjastaa vähän niihin sun mielipaikkoihin meitä, mutta pääset kyllä ehdottomasti itse myöskin rattiin sitten. Et mä hyppään kartturin paikalle, vaikka se ei välttämättä luonnistukaan. No onneksi on sen verran tutut kulmat, että ehkä justiusta saa suunnistaa. Ehkäpä. Sulla mitään sidoksia tuolla vasemmalla näkyvää tuohon UPM:n tehtaaseen. Et ole siellä ollut koskaan kuitenkaan töissä. No siellä en ole, mutta mun vaari on ollut tehtaalla töissä. Eli jonkinlainen yhteys sinnekin löytyy. Juu, löyhä, mutta kuitenkin. Kuitenkin. Joo, mä muistan aina, tässä kohtaa aina jännitti, kun ajehti, että tuleeko sieltä tuoksut vai ei. Kyllä, ja pikkasen tuo tuntuu tuoksahtavan nyttekin. Sori. Laktoositoleranssini. No, vahinkoin sattuu. Mihin me seuraavaksi nyt mennään? No nyt me voitais kuule mennä ja mä voisin meidät kartturoida tonne Kouvolan raviradalle. Mikäs meillä on akun tilanne, kuinka paljon tällä pääsee? No, tällä hetkellä näyttäis 462 kilometriä seuraavaa lataukseen. 98%, eli myöhän päästään vaikka minne. No juu, on kyllä aika pitkä toi range tässä. Oh.
tässä on muuten tämmönen sorsalampi. Katso, siellä ne on vieläkin. Siellä ne on edelleen. Joo. Ne on ollut siinä nyt 30 vuotta. Samat sorsat. Samat sorsat, joo. No niin, nyt me ruvetaan saapumaan tänne raviradalle ja täältä varikon kautta. Mut kerro hei ihmees, miksi toit meidät tänne? No mä toin meidät tänne sen takia, että tää on ollut mun ensimmäinen työpaikka. Okei. Ja mä oon ollut 11, ihan karvan vaille 12, kun mä aloitin täällä lähettinä. Okei. Ja tarkoittaa sitä, että nyt me ollaan siis täällä varikkoalueella ja siihen aikaan oli vielä VHS-videot. Ja musta on ihanaa, että mä saan keskustella ihmisen kanssa, joka tietää jo, mikä on VHS-video. Joo, mikä on VHS, kyllä. Ja tuolla näkyy tuo rakennus, lasirakennus. Siellä ihan tuolla ylhäällä on tuomaritorni. Joo. Ja mä kulin ton tuomaritornin ja tän varikon väliä ja kuskasin VHS-kasetteja, jossa näkyy nämä lähdöt. Okei. Ja paperisia tulosteita. Silloin siis paperiset tulosteet laitettiin tulostaululle, eli siellä todella siis mä olin odotettu vieras. Eli niin kauan ennen kuin mä saavuin paikalle, niin varikkoalueella ei niitä virallisia tuloksia ollut. Okei, eli äärimmäisen tärkeässä roolissa. Kyllä. Mielenkiintoinen tarina itsellä. Kokemukset oikeastaan on tuolta katsomon puolelta ainoastaan ja menetetyissä totolappurahoissa, että harvemmin voittoa osunut tällä hevostietämyksellä. Mihin seuraavaksi? No sitten jatketaan kuule vasuriin siitä. Elikkä jyrkkä vasen. Kyllä. Vai miten se teillä meneekään siellä? Tää olisi varmaan vasen hidas risteys. Selvä. Matkahan meillä nyt sitten jatkuu, vaikka se lähtee vähän tuonne keskustan suuntaan. Selvä, mennään sinne. Sen verran mä voin paljastaa seuraavasta paikasta, että mä olin siellä jo tänään. Kohde itse asiassa näkyy suoraan meidän edessä tällä hetkellä. Elikkä Kouvolan hyppyrimäki. Kyllä. Äiti on kertonut semmoista legendaa, että täällä on Matti Nykänenkin käynyt hyppäämässä. Mä en oo sitä nähnyt ollut todistamassa, mutta näin tarina kertoo. Joo, saman tarinan olen kuullut myöskin minä. Todennäköisesti siinä jonkunlainen vinha perä silloin on. Mm. Sinut vähän edes jollain tapaa tuntien, niin mä vähän sen veikkaan, että sä oot käynyt noissa rappusissa sitten tänään. Kyllä, pitää paikkansa. Ja mitähän noita portaita olisi? Olisi melkein pitänyt tarkistaa. Mä heittäisin, että noin jotain 150 ja 200 välissä se varmaan on. Joo. Korrasta siinä on. Ja nämä on uusittu vähän aika sitten, mutta mä muistan sen ajan, nämä uudethan nämä on aivan siis luksusportaat. Nämä on leveät, tuossa mahtuu mennä kaksi rinnakkain ja tuossa on kaiteet ja kaikki. Mutta silloin ennen kuin nämä uusittiin, niin nämähän oli siis jostain dinosaurusten ajalta nämä portaat. Joo. Jos ei paras, niin yksi parhaista kuntoilupaikoista, ulkoliikuntapaikoista Kouvolassa on tämä. Kyllä. No nyt, mitä? Keskustaan. Keskustaan, kiitos. Selvä. Tässä on muuten muutamat kebabit tullut vedettyä. Tämä vie meidät nyt tämmöiseen Kouvolan urheilun sydämeen. Aika harvassa kaupungissa, tästä mä oon jotenkin erityisen ylpeä Kouvolassa, että meillä on pääsarjatasolla täällä niin monessa lajissa joukkue ja vielä menestystäkin on tullut ihan niin kuin mukavalla tasolla. Kyllä. Ja nyt ollaan siis hyvin lähellä tätä urheilupuiston sydäntä, eli täältä löytyy keskuskenttä, jossa pelataan jalkapallo. Sitten täältä löytyy Lumon areena, joka on sitten tietenkin KK:n kotikenttä. Liigassa. Kyllä. Ja heti siinä Lumon areenan takana sitten taas Koplan eli KPL:n pesäpallojoukkueen kotistadioni. Kyllä. Ja sitten tietenkin lukio. Täällä olen itse käynyt Kouvolan lyseo, mikä nykyään taitaa olla yhteislyseo, niin siellä on lukio. Joo. Suoritettu. En tiedä kunnialla, mutta suoritettu. No, niin, se on jo hyvin, kun se on edes suoritettu. Eli nämäkin kulmat on sitten hyvinkin tuttuja. On. Ja tuossa näkyy tuo Lyseon liikuntahalli. Mä muistan, että putkia pitkin aina käveltiin. Mä olin siis tuossa urheiluakatemiassa. Niin tuolla vedettiin aamureenejä, kun muut luki matikkaa. Ja siksi varmaan se ei mun vahvuuksiani olekaan. Mihin seuraavaksi? No sitten me voitaisiin lähteä liikennevaloista oikealle. Tässä asui mun lukioaikainen poikaystävä. Ai että. Mä voin kohta kertoa sulle yhden knoppitiion, mitä välttämättä kaikki ei kuitenkaan tiedä, koska se on aikaa jo ennen meitä. Okei. Okay. Salpausselän kadulla ollaan tosissaan tällä hetkellä ja nyt me ollaan itse asiassa aika lähellä niitä huudeja, mistä itse asiassa Autosalpa on saanut syntynsä. Eli Autosalpahan on Kouvolassa vuonna 1957 perustettu firma ja ensimmäinen liike oli näillä huudeilla. Okay. Sinne suurin piirtein mahtui kaksi autoa sisään.
ja auto ajettiin ikkunasta sinne. Aha, herranjestä sentään. Ajat on muuttuneet. Ja nyt kun me ollaan Kouvolassa, joo, autoajelulla, niin me ei voida ohittaa Astanrenksaa. No ei muuten missään nimessä. Ei, siis ei missään olosuhteessa. Tämähän on siis legendaarinen tämmönen pimppiralli. Kyllä. Siis tätä luukutettiin menemään yötä päivää. Tämä oli täynnä, voisi sanoa perjantai, lauantai, jopa keskiviikko, niin jengi oli täällä, ikkunat auki, poppi soi. Taas ajettiin pari kertaa kylän ympäri ja taas katsottiin, että näkyisikö tuttuja tai uusia heemoja. Kyllä. Ai juma, just niin. Tässä oltiin. Voi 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 voi. Kato, onks paikalliset nuoret tuossa? Kysytään niiltä. Kysytään niiltä. Moro. Ootatteko te bussia vai ootteko te Assarinksalla? Bussi. Tiedättekö te kuitenkin, mikä on Assarinksa? Oi ei. Ei mitään, hyvää päivän jatkoa. Ei ne tiiä. Mut ne on syntynyt vähän sen myöhemmin kuin myö. Niin. Millä autolla sä ajoit Assarinksaa? Mulla oli Ford Orion. Mulla oli ensimmäinen auto, tummansininen Ösö 206, jossa oli vaaleanpunaiset karvanopat. Totta kai. Totta kai. Wunderbaumi. Ja ei ollut elämää suurempaa supparia takapaksissa. Kaverilla oli, mä olisin itsekin semmoisen kyllä halunnut, mutta tota niin, sanotaan nyt kyllä sitä ääntä tarpeeksi. Lähti sille, että maksapomppi. Kyllä, siis. Kyllä. Ja nyt me ollaan siis, nyt on hirveästi valotkin vaihtuista kulttuurielikohteita. Anttilanmäki ja Suomen ainut tiimari. Kyllä. Tiimari on ja pysyy Kouvolassa. Näin se on. Ja Anttilanmäki nimi sitten taas siitä, että tässä oli silloin Anttila. Ja Anttilan Top Ten valikoima, kyllä, josta kyllä, uudet CD-t aina kyllä haettiin. Mut tehdäänkö hei seuraavaksi semmoinen juttu, että ajetaan tuohon vaakunan pihaan ja vaihdetaan paikkoja. Sopii. Mieluen karttaa ja sijaajat. Se käy erittäin hyvin. Jes, vaihdetaanpa kuskia, niin pääset kokeilemaan, niin miltä niissä narja tuntuu. Se käy. Komia peli. Vai voisiko sanoa soiva peli? Se on aika sen soiva peli. Kiitoksia. Olepa hyvä. Säädöt löytyy siitä sähköllä sitten. Yes. Sitten jatketaan matkaa. Käydään vähän tuosta. Vaihdetaan vaikka Alakylän kautta ja mennään Salpaan syömään. No se käy. Ai kato, tässä on toi hologrammi. Joo. Toi nopeusnäyttö. Eli hudi. Elikkä heijastaa sinne tuulilasiin tärkeimmät tiedot, eli periaatteessa mittaristoa ei tarvi katseen välillä niin sanotusti harhailla. Joo. Se mulla ei koskaan omassa autossa ollut, toi tuntuu hassulta äkkiseltä. Joo. Mitäs kaikki säätöitä nyt on? E-pedal. Joo, eli E-pedalilla niin mennään niin sanotusti yhden polkimen ajoon, eli nostat kaasua, niin auto jarruttaakin voimakkaammin. Joo. Mitä täytyy sanoa, että mä en ole siihen oikein oppinut. Miten sitä lähtee? Kokeilepas. No lähteehän se. Kyllä se lähtee. ei jää jalkoihin, että siellä riittää. Ja sähkön mukava puoli on se, että se voima on heti. Joo. Eli polttomoottorissa aina se oma viiveensä on, mutta käytännössä sähköautos vaste on välitön. No ei paljon turpoja tarvi. Kyllä, ei. Ei ole, niille ei ole oikein käyttöä. Ei. Rallipuolella vielä kuitenkin mennään niin sanotusti pääsääntöisesti polttomoottoreilla, että siellä ei vielä sähköä hyödynnetä. No toki ykkösen autoissa hybriditeknologia versio ykkösessä, mutta eipä sen enempää, että siirtymillähän sitä sitten kyllä enemmän. Ja toki sieltä sitä lisäboostia haetaan. Joo. Että ei, vielä niin iso akku ei varmaan ole edes Elon Musk saanut kehiteltyä, että sillä pystyisi. Ja kevyttä koko rallin ajamaan. Nimenomaan, juurikin näin. Mutta tokihan sielläkin otetaan ympäristöasioita hyvin huomioon, että kaikissa MM-sarjoissa ajetaan niin kutsutulla sähköbensalla. Joo. Eli tämmöisellä vihreästä vedystä valmistetulla 100% fossiilittomalla polttoaineella. Okei, eli sielläkin se on viety noin pitkälle jo. Joo.
ja paljon renkaissa käytetään kierrätysmateriaalia ja on olemassa fossiilittomia öljyjä ja kyllä siellä niin kuin koko ajan tehdään asioita, jotta laji pysyy niin sanotusti kehityksessä mukana ja pakkokin tehdä. Kyllä, joo joo. Et kyllähän se, paljonhan siitäkin rallin tulevaisuudesta puhutaan, että mitä sille käy, ajetaanko täysin sähköisillä autoilla, mutta kyllä siviiliautoilussa musta sähkö on mahtava keksintö, mutta sitten kun me lähdetään moottoriurheiluun, niin kyllä mä sen verran bensalenkkari itse olen, että mä haluan kuulla sen moottorin voiman. Kyllä. Mä haluan tuntea sen ja se, että jos ei mitään kuulu, kun siitä starttiviivalta lähdetään, kun missä normaalisti on launch control huutaa ja on niinku se paras hetki ennen kuin se valot syttyy. Joo. Ja pääset lähtemään. Jos ei mitään kuulu ja sitten vaan yhtäkkiä lähdetään sähköllä. Joo, just näin. Niin joo. Niinku sitten jää se vähän niinku osa sit juttuu poikkeen. Niin. Mutta tämän päivän tietyissä autoissa tosissaan kun on moottorit viety mahdollisimman pieniksi ja muuta, niin siellä on osa valmistajista jopa laittanut kaiuttimia autoihin, joista kuuluu keinotekoisesti moottorin ääni. Hiilistä on yritetty hakea pienisylinterisillekin autoille. Mm. Mutta se kertoo, miten tärkeä se on ihmisille, kyllä, kyllä. Se ääni. Ja se on jotenkin osa sitä koko kokemusta, kyllä, siinä autoilussa. Joo, joo. Mutta tämä on kyllä siis sulava liikenteessä ja on kiva jämäkkä jotenkin. Mä tykkään just siitä, että vähän tuntuu, ei saa olla liian löysä se ohjaus. Joo, kyllä. Pitää vähän tuntea sitä autoa. Joo. Oliko niin, että nyt olisi ilmainen lounas? Nyt on, jos sellaisia on. Niin. Niin ehdottomasti. Mennään syömään. Oli tosi mukava niin kun käydä kurkkailemassa vähän paikkoja, missä sinä olet aikaasi viettänyt. Ja ennen kaikkea Assarinks. Siitä tuli mulle hyvä mieli. Niin tuli. Se oli sama juttu.